keskustassa tori sepikseen. Siis keskustassa sepiksen seni. Uuteen paikkaan tori siksi siirrettiin, kun vanhaan paikkaan kerrostalo piirrettiin. Kun vanhaan paikkaan kerrostalo piirrettiin. On keskustassa tori sepikseen, olohuone musta saarelaisien. Ohikulkijatkin voivat piipahtaa, puiston penkkiin ahterinsa asettaa. Puiston penkkiin ahterinsa asettaa. Eikä tori ole mitään ilman omaa nimeä, olis muuten se tyhjä aukko syysi pimeä. Eli sikrihiksi tori tämä sitten ristitään, ja pronssilata luultavasti nimi piirretään. Ja pronssilata luultavasti nimi piirretään. Mutta kuka on tää Elly, joka oman torin saa? Se selviää, kun nimensä tuo netis googlettaa. Mutta luulen, ettei kansalaisten muistin nimi mee. Olis sopivampi nimi ollut Tori Lasse G. Torket Lasse G. Tori Lasse G. Torket Lasse kee.